Mikä? Kello ei ole vielä 12 ja sä oot jo pukeessa. Sasi, sä aiot tehdä tänään jotain. Toivottavasti hakee töitä. Katja. Jotain sulle sopivaa, vaikka jotain kevyttä. Älä hei viiti. Muutenkin on tyhmä olo. Sitä paitsi mä oon lähdössä ostoksille. Millä rahalla? Katja, hei please. Mä en pyydä mitään muuta, kuin että sä antaisit Tonille mahdollisuuden edes yrittää. Katja, mä tiedän, että tämä meidän taloudellinen tilanne on nyt tosi huono. Ja jos Toni... Kuule, ai meidän, lähinnä sun. Sori, keskeytinkö jotain? Mitäs nää nyt on? Myy mulle toi kahvikone. No ei vaan, kun tää on suurin piirtein se summa, mitä mä oon tähän mennessä säästänyt hotellikustannuksissa. Ota, ihan oikeasti. Tässä ei todellakin aivan liikaa. Ei tuu kysymykseenkään. Moido, nähdään Toni. Moi moi. En mä oo tyhmä. Kyllä mäkin näen asioita, esimerkiksi susta. No, mut hei, tommonen summa. No ethän se kai ollut mitenkään suunnattoman riemuissa siitä, että mä pyörin täällä teidän jaloissa. No anteeksi, jos mä oon antanut semmoisen vaikutelman. Eihän tää nyt niin huonosti on mennyt. Haluatko kahvia? Taas. Joo, kiitos. Se on hienoa. Eikä sun tarvi olla huolissasi. Mä katon täältä iltapäivään mennessä. Laura Kiviranta tässä ja anteeksi, että häiritsen. Olen yrittänyt tavoittaa henkilön nimeltä Wilhelm kesällä. Hänet on mainittu Tyyne Puustinen nimisen vainajan testamentissa. Ikävää. En ole sukulainen, ihan vaan naapuri. Juu, kiitos ja anteeksi häiriö. No niin, yö on nukuttu hyvin. Mitäs asiat näyttää näin päivänvalossa? Mitkä asiat? Business-asiat, stadin tyylikkäin kuppila. No eiköhän nyt jo puhuttaisi jostain muusta. Herää mies, me ollaan rakennettu tätä unelmaa jo kuukausia. Sitten tulee joku juristin bimbo ja se höpisee sulle jotain mitä tahansa soopaa 10 minuuttia ja sä uskot sitä enemmän kuin mua. No en mä nyt sitä sano. Hei, me ollaan frendejä, me ollaan suunniteltu tätä jo vuosia. Ehkä nyt ihan vuosia. Ei tässä nyt voi perääntyä enää tässä vaiheessa. Suoraan sanottuna. Mä en ole ihan varma, että onko se koko kahvila juttu nyt sitten lopultakaan niin kovin hyvä idea. Mitä sä tarkoitat? No mä olen aika vakuuttunut siitä, ettei meidän kahden kannata ruveta mihinkään yhteiseen bisnekseen. Me ollaan kavereita, eikä mitään bisneskumppaneita. Just juu. Ai niinku kavereita. Mun mielestä me voitais repiä koko helkkari vuokrasopimus ja unohtaa koko juttu. Ai. Sä haluaisit repiä tän. Älä nyt. Mitä sitä suotta repimään? Jokuhan vois kerätä palaset ja tehdä siitä palapeli. Joku kavereita. Saanko mä kysyä yhtä asiaa? Eikö sulla koskaan ole yksinäistä? Nohan mulla joskus. Tavallaan. Aiot sä asua lopun ikäis hotellissa? No ei. Täytyy mun jossain vaiheessa hankkia itselleni joku vakituinen kämppä. Sitten kun mulla on aikaa etsiä joku, josta mä todella pidän. Niin asunto siis. Mistä nyt yhtäkkiä tämmönen kysymyssuma? Onks Jenni puhunut sulle jotain? No on, kun se oli niin tahkeessaan siitä, että saisit meille hyvä alivuokralainen. Mistähän se on semmoista saanut päähänsä? No mistä lie? Mut entäs jos mäkin on samaa mieltä? No mä aika hyvin tiedän, mitä mieltä sä oot asiasta. Ootko varma? No semmoisen vaikutelman mä oon saanut. Että sä arvostat, rauhaa ja yksityisyyttä. Eli että mä oon kireä ja sulkeutunut niuhari, joka pelkää miehiä. No niin, mä en sanonut. No Jenni ainakin ajattelee niin. Mutta on musta muitakin puolia. Mä oon esimerkiksi pihi ja huumorintajuton. Mut ei vaan, täytyy miettiä asiaa. Ja mieti säkin. Huomenta. Huomenta. Onks monsuunit tulossa vai mikä on meininki? Hei. Älä vaan sano, että sä oot vieläkin suuttunut siitä Sakun pilasta. Tyyne tässä, huhuu.
Ensinnäkin mä en satu olemaan mikään aamuihminen ja toiseksi teidän pila oli erittäin tyhmää lapsellinen. Se ei ollut yhtään kivaa. Hei, en mä tajua näistä kaavoista yhtään mitään. Sun on pakko jeesaa mua. Moi, eihän me häiritä sua, jos me katsotaan näitä tässä. Itse asiassa mä kyllä toivoisin, että menisit jonnekin muualle. Ei kamaa, ei me häiritä sua. Ehkä edes sun akua. Joo, no, niin kauan kun te jatkatte tuollaista tikku- ja takumenoa, niin mä kyllä ihan mieluummin vaan pysyn omassa seurassani. Mulla on ihan yksi hailee, mitä ton pääsi liikkuu. Toi on hei itsekästä. Mä sitä joudun kattoo tota mökötystä joka päivä. Mitä sä haluat, että mä teen? Sä tiedät varsin hyvin itsekin. Oi kauheet, anteeksi. Sattuuko sua pahasti? Ei tässä mitään. Mä olin sijaan mahdoton. Mä olin menossa tamppaamaan mattoja ja sitten kun mä en löytänyt mattotelit, mä ajattelin, että Kaikki on hyvin. Mattotelin etu sisäpihalla. mä oon Hanna. Mä oon talon uusi asukas, Jukka Salinin vaimo. Laura Kiviranta, hauskaa tutustua. Kun mä oon yrittänyt tavoittaa Tyyne Puustisen omaisia, mutta mä en ole toistaiseksi onnistunut löytää ketään. Niin? Käsittääkseni Jukka Salin on asunut tässä talossa jo pidemmän aikaa. Mä ajattelin, että jos sulla olisi mahdollisuus tiedustella häneltä, jos hänellä olisi jotain tietoa, joka voisi auttaa asiassa. Joo. Mä kysyn Jukalta. Kiva. Katja, terve. Terve. Kiitos. Onko jotain sattunut? Ei. Tänne on Markus ei halua avata kahvilaa mun kanssa. Vaikka kaiken piti olla ihan selvää. Ei ole totta. Niin sä tiedät miten paljon tähän on tehty duunia. Ottaa niin pahasti pannu, että se jätkää ja luota mua. Ai jaa, oiskohan se ihan noin? Mut joo, kyllä mäkin meni aika pitkälle. Meille tulee aika paha riita Markuksen kanssa. Musta tuntuu, että mä vähän järkytin sitä. No voi että. Mut hei, voisit sä sanoa Markukselle, että mä oon todella pahoillani. Olisit sä niin ihana ihminen. Toi teidän tilanne kuulostaa kyllä aika huolestuttavalta. Tai siis en mä ole ollenkaan varma, että mä pystyn muuttamaan Markuksen päätöstä. Mut mä haluan ainoastaan, että Markus ja minä pysytään ystävinä. Se kahvila saa painua mun puolesta Huitsulan Nevada. Kunhan Markukselle ja mulle ei tapahdu mitään. Mä ymmärrän sua hyvin. Mun pitää nyt mennä, mutta mä koitan puhua sille Markukselle. Kiitos sun sydämeni pohjasta. Hei hei. Eiks maistu? Maistuu. Lähinnä mä arveluttaa tää aterian koko ja lähestyvä nälkäkuolema. No, ei noin saa sanoa. No en sano ennen. Hyvä tää on. Mä tapasin rapussa yhden tyypin. Semmoisen nuoren naisen. Joku Kivi. Kiviranta. Laura Kiviranta. Just joo. Se on etsimässä sen kuolleen mummon testamentille toimeenpanijaa. Ja se pyysi mua kysymään, että tunnet sä ketään sen sukulaisia tai mitään. Mä en tuntenut Puustista oikeastaan ollenkaan. Mitä nyt rapussa tervehdittiin? Tämä on niin surullista. Siinä mummon reissulla ei vissi ollut ketään. Varmaan taas sille Laurallekin aika ahdistavaa. No onneksi meillä on toisemme. Mulla sut ja sulla mut. Ai, kuule. Nyt on semmonen homma, että me tarvittais himpun verran lisää aikaa. Mulla on kyllä 3 muutakin vuokralaista tarjolla. Kato, meillä on semmonen tilanne, että mun yhtiökumppani on kokonaan pois kaupungista. Mulla on sulla kyllä käsiraha, mutta mulla ei just nyt oo sitä 3 kuukauden ennakkoa. En mä voi ruveta tätä varaamaan. Mä tarvitsen rahat heti tai muuten kauppa raukeaa. Annas poikani avata takaisin. Näitäs loput. Ei oo mikään ongelma, saat ne iltaan mennessä. Mutta jos sun kaveri on poissa, niin miten maailmassa sä saat nimet sopimukseen? Täällä. Saat 3 tuntia aikaa järjestää loppurahat. Kiitos paljon. Kiitos. Näkemiin. Homma hoituu. Se oli hyvä. Kiitos. Hei. Ai moi. Pyytäisit sen Miian tähän hetkeksi. Okei. Mut et sit taas järkytä sitä. No lopeta. Mä vaan pyytäisin siltä anteeksi.
Niin, oliko sulla jotain asiaa? Mulla on aika paljon tekemistä. No vaan sitä, että mä pyytäisin sulta anteeksi. Et sä oot tosissas. Oonpas. Koska mä en halua menettää nastaa friendiä. Onko jotain pahaa? No ei. Eli mä saan anteeksi. Ehkä mä pistän sut koeajalle ja katon sitten. Hei, häiritseks mä? No et ollenkaan. Mä ihan sitä vaan, että Jukka ei tunne kyllä ketään Tyyne Puustisen sukulaisia. No, kiitos kovasti. Mä vielä sen verran, ei mä halua urkkia tai mitään, mutta olit sä kovin läheinen tämän vanhan rouvan kanssa? No en juurikaan. Se on kaupungin vastuulla nyt, siis hautajaiset ja muut. Se on vaan jotenkin niin surullista, eikö se ole? Mut hei, pitäis me mentäis pistäytymään tämän vanhan rouvan asunnolla. Voitais löytää jotain nimiä, jos ei sukulaisia, niin ystäviä. Musta tuntuu, että mä oon tässä nyt ehtinyt oman osani tehdä. Mutta jos sä ajattelet, että me voitais täyttää jonkun ihmisen viimeinen toivomus, eikö se ole aika hurja ajatus? Jos sut muutama minuutti liikenissä. No eiköhän. No selvä, tehkää se sitten itse. Selvä, hei. Sori. Mulla vaan menee pinnan noiden asiakkaiden kanssa. Mitäs sulle? Mä törmäsin tuossa Akiin. Se tuntuu olevan aika lailla pois tolaltaan. No sitten se varmaan kertoo, että se on mokannut ja pahasti. No se ei varmaan ihan koko totuus. Ai jaa. No anna mä selitän. Ainoa asia, josta Aki tuntui olevan huolissaan, oli teidän kahden välinen ystävyys. Pitäisikö mun nyt tuntea jotain syyllisyyttä vai? No ehkä sä olit vähän turha äkkipikainen ton päätöksen suhteen. Mutta en mä halua ruveta sua neuvomaan, en todellakaan. No ei. Voihan se olla, että se onkin minä, joka on ollut väärässä. Mun mielestä sun kannattaisi tehdä kaikkes, että te voisitte pysyä kavereina. Mä jotenkin pidän Akista. Eli mun vaihtoehdot on joko lähteä hulluun uhkayritykseen tai muuten mä oon pettänyt mun ystävän vai? Vähän hyödytöntä tää tuntuu nyt olevan. Oliko hän naimisissa? Ei. Oliko siinä testamentissa mitään mainintoja sukulaisista tai mistään? Ainahan niissä. Ootko saanut niitä ihmisiä kiinni? Mä en sais nyt kyllä puhua tästä. Mutta näin meidän kesken mä voin sanoa, että ei siinä testamentissa mitenkään liikaa niitä ihmisiä löytynyt. Kauhea ajatus. Hautajaiset, joissa on läsnä vaan vainaja ja pappi. Aivan. Eiköhän lähdetä. Tuus vielä kattoo tätä. Minkähän takia se tämmöisiä on kerännyt? Se on varmaan ollut joku vanhojen Suomi-filmien vannoutunut fani. Wow. Se on tavallaan hassu. Akihan on ihan sika-ärsyttävä heipeli, mutta jotenkin niinku varkai siitä on tullut mun paras kaveri. No mut se, että joku ärsyttää, niin se voi johtua siitäkin, että se merkkaa sulle jotain. Sanoo kävelevä naisten päin. Ei, kun oikeesti, mä tiedän sen. Onko sulla tollasia kavereita? Mulla on sellainen sisko. Tosi nythän me ei siis enää kai olla kavereita. Miehet aina liioittelee tollasia juttuja. Naisten kesken kuuluu asiaan riidellä ja sopia. Se syventää ystävyyttä. Toi nyt ainakin oli jostain naisten eestä. Mitä tää tarkoittaa? Mitä nyt, onko se toi vialla? Se jätkä on seunut lopullisesti. Kuka? Kuunteles tätä. Suru pukee Elektraa -näytelmän ensi-illassa nähtiin myös vastikään Kansallisteatteriin kiinnitetty elokuvatähtöinen nimeltään Rebekka Lieka. Hänen tähtensä on, jos sallitaan sanoa, himmeä. Valistunut teatterissa kävijä ei heti osaisi kaivata tätä huvipuiston Linnanmäen merenneitoa kansalliselle päänäyttämöllemme Mylvimään. Tiedätkö mitä? Mä oon nähnyt tän elokuvan lapsena. Mäkin on nähnyt tän naisen jossain ennen. Rebekka Lieka. Oli Tyyny Puustinen. Otas mä palokunnan. Ei tarvii. Ei täällä olekaan tulipalo, täällä onkin päivällinen. Joo, tai oikeastaan kaksikin. Tämä jälkimmäinen saattaa olla hyvä. Eikö olisi mukava tulla aina töistä kotiin, kun olisi ruoka valmiina odottamassa? Ilman muuta. Mä en vaan usko, että nykyaikana löytyisi naista, joka suostuisi mulle joka päivä kokkailemaan.
kuulin vähän juttua, että sä olisit lähössä. Ai mitä? Että sä olisit lähössä meidän luota. Mä kuulin, että te olisitte ehkä etsimässä alivuokralaista. Kiinnostaisiko? Joo. Itse asiassa joo. Olisi mukavaa, että olisi kämppäkavereita ja noin, mutta asiassa on vaan yksi mutta. Älä huoli Katjasta, mä puhun sille. Ei Katja ole mikään ongelma. Se itse asiassa kertoi tästä teidän ideasta mulle tänä aamuna. Ai, no mistä sitten kiikastaa? Susta. Mä haluan tietää, mitä sä etit. Kämppäkaveria vai jotain muuta? Mitä muuta olisi tarjolla? Niin. Ettei tulisi vaan mitään väärinkäsityksiä. Asiassa ei ole mitään epäselvää. Me ollaan Katjan kanssa aina jaettu miehet. Toinen pitää parillisina ja toinen parittomina päivinä ja öinä. Joo, ollaan kyllä jaettu. Te olette sellaisia vitsiniekkoja molemmat, että mä jää tässä ihan kolmoseksi. Vuokranmaksu tapahtuu rahassa, enimmäkseen ainakin. Et älä siitä huoli. Anniskelulupahakemus tuotevalvontakeskukselle, sähkösopimus, kaasusopimus, tukkukorttihakemuksia ja mitä vielä? Jätettynä mun auton tuulilasi. Oot sä täysin se on? Itsehän sä määräsit mut hoitamaan kaiken mahdollisen, mitä tämän bisneksen pyörittämiseen kuuluu. Mä vaan halusin osoittaa sulle, että sä olit murehtinut turhaa. Mä olin hoitanut kaiken. Mitäs tohon nyt sit sanois? Suoraan sanottuna, kyllä se mua loukkasi, mun paras kaveri ei luota muuhun. Hei, älä viitti. Sori. Mä oon näköjään aliarvioinut sut aika pahasti. Sellaista sattuu. Mitäs sä täällä hommaat? Tuli vielä viimeisen kerran katsomaan meidän mestaa, jättämään hyvästit mun unelmalle. Mihin sä nyt oot menossa? Eiks meidän pitänyt laittaa ravintola pystyyn? Moi! Moi. Jenni! Moi kun mä tiedän. Siis säkö tän oot ostanut? Minä. Millä rahalla? Suomen markoilla. Mut hei kuule, arvaa mitä. Toni sanoi joo. Se tulee meille vuokralaiseksi. Eiks niin? Niin, jos se vaan sulle sopii. Miten sä nyt sitten kuitenkin päätit näin? Vissiin mä oon kyllästynyt omaan seuraani. Ja kun mä katson teitä kahta upeaa siskosta, niin miksipä ei. Sovitteko te jo yksityiskohdista? Laskut, siivoukset, tiskaukset ja ruokahuolto jaetaan tasan. Vessa pidetään lukossa ja öisin pääsääntöisesti nukutaan. Mitäs vuokra? Pannaan 3. No sulla on pieni huone, mutta huonekalut on meidän. Ja joka kuu 5 on maksupäivä. Jos mä teen jonkun paperin, niin katsotaanko sitten. Mitäs mä paan vuokra ajaksi? Mikä sulle sopii? No mä en oikein tottunut asua muiden ihmisten kanssa, niin jos laitetaan 2 kuukautta ja katsotaan sitten. Hyvä idea. Mut hei, jos noin mätihommelit on sun, niin voisit ruveta heti opettelemaan sitä, miten korjataan omat jäljet. Ehdottomasti. Poltellaan vuokrasopimuksia, uhkailla lähteä koko Helsingistä. Mitä sun päässä oikein liikkuu? Mä haluan vaan tietää, että oot sä todella tosissas mukana tässä. Totta kai mä olen. Mä tein ja ajattelin tyhmästi, mutta se ei enää toistu. Mä luotan suhun ehdottomasti ja mä haluan investoida tähän firmaan. Meidän firmaan. Hyvää päivää. Päivää taas. Se on ihan hauskaa, että teillä on hauskaa. Mutta niin kauan kuin loppurahat on saamatta, vuokrasopimusta ei tule. Saanko esitellä rahoittaja, herra Markus Ekholm? Mä menen käymään pankissa. Hyvä. Odottakaa ihan pieni hetki. Hei, täällä on fanipostia, kuuntele. Rebekka, sinä unteni ylväs valtiatar, sinä talvisten päivieni lämpöinen liekki. Entäs tää sitten? 12. syyskuuta. 3. kerroksen arkkitehti Salin. Tuntuu olevan kovasti ystävällinen mies. On kovin ikävää ja ajallemme tyypillistä, että hän on jäänyt yksin 3 lapsen huoltajaksi. Tänäänkin hän kantoi ostokseni ylös asti. Mikä siellä oli? No ei siinä mitään ihmeellistä ole. Yläkerrassa asuu viehättävä nuori nainen, mutta hän piiloutuu turhaan kovan ulkokuoren taakse. Lyönpä vetoa, että hän haluaisi tietää,
millaista olisi tulla jonkun toisen ihmisen rakastamaksi. Pitäis varmaan lähteä. Mä en usko, että me voidaan olla hyödyksi enempää